No niin, tervetuloa videolle. Tänään mennään reenaamaan täällä Pohjois-Savossa. Jätetään arvotuksiksi tarkemmin, että missä. Mutta joo, salille mennään. Tehdään vähän selkää ja olkapäitä sekä käsiä. Koska tässä nyt yhdistyy vähän niin kuin 2 treeniä. Ja ensi viikolla olisi tarkoitus ottaa penkissä maksimi 5, niin vähän kevennetään punnerruksia sen takia ja sen toivossa, että sitten ensi viikolla kulkisi hyvin. Mutta joo, ajellaanpa salille päin ja kuvataan sitten salilta ehkä vähän lisää. No niin, mennään saliin. Mysteeripaikka. No niin, on lämmitelty ja tänään tehdään muutama kevyt vitone tai semikevyt vitone penkissä. Ja penkki on aika paska, niin kuin näkyy, ei ihan säätöjä tuossa, mutta onnistuu täällä kyllä. 100 kiloa 5 kertaa, jos tulee. Yritetään muutama toista, sana 80. Lisää rautaa. No niin, nyt vetää semmonen semikevyt vitone maastavedossa. Paino 210 kiloa. Ja tässä on vähän sama idea kuin penkissä, koska ensi viikolla pitää laittaa lisää. Kevyt, niin kuin pitääkin. Noniin, se olisi reeni tehty. Vähän penkkiä, vähän mavea. Sitten tehtiin vähän kulmasoutua, ylätaljaa. Ojentajia, vipareita, vatsoja. Se oli siinä. Valmistelureeni ensi viikon kovempiin reeneihin. Ja nyt lähdetään syömään jotain hyvää, ettei tämä elintason maha pääse häviämään. Palataanhan taas seuraavana päivänä. Ehkä me ei tänään enää kuvata. Niin. Palataanpa huomenna taas täältä Pohjois-Savon toureelta. No niin, se olisi seuraava päivä ja tänään ei reenailla. Tänään tehdään muita juttuja. Käydään ensimmäisen kirpputorilla vähän katselemassa, löytyisikö mitään mielenkiintoista. Jos löytyy, niin kuvataan sitten lisää. No niin, kirpparilla käyty ja kyllähän sieltä jotain pientä tarttuu mukaan, että joku lamppu ja mitään muuta, muutama euron maksu. Nyt ollaan täällä, sanoisinko, aika korvessa ajellaan. Ja
mennään käymään semmosessa paikassa kuin Kotaharjun näköalatorni. Ja en oo koskaan käynyt täällä ja täällä on ihan mielenkiintoista ajella tällaisia pikkuteitä pikkukylillä täällä metässä, tai no metässä, mutta sanotaanko, että ollaan aika suhteellisen kaukana mistään isommasta kylästä. Mutta tämähän on mukava harrastus, minun mielestä ainakin. Niin joo, kunhan päästään sinne näköalatornille, niin kuvataan sitten sieltä lisää. Ja kun painan pääni tuttuun selkänojaan, olen rakastunut vanhaan someroon. Ja kun painan pääni tuttuun selkänojaan, olen rakastunut vanhaan someroon. Ja kun painan pääni... Tämmönen on täällä Pohjoismäki. Kotaharju. Tosiaan ollaan jossakin täällä Sonkajärven perukoilla. Lähdetään kävelemään ylöspäin. Joo. Tässä on ensimmäinen taso. Tää on aika korkea torni. Ihava hengästyy täällä portaita noussessa. Jeesta. Siellä on vähän maisemia. Ja vielä on kaksi nousua. Siellä on maatilaa korkealla määrä jollakin. Täällä tuulee sen verran, että ei varmaan kuulu mitään, mutta ei se mitään. No niin. Nyt ollaan korkealla. On kyllä. Näkyy kyllä pitkälle. Voisin sanoa, että no, en ole ehkä paras arvioimaan, mutta 10 kilometriä on tuonne. Useita kymmeniä, sanotaanko näin. Varmasti 20 kilsaa näkyy tuonne. Tällainen paikka. On kyllä komeat maisemat. Joo, pitää ottaa pari kuvaa tästä vielä. No niin, käytiin tosiaan tuolla Kotamäen näköalatornilla. Ja oli hieno paikka. Oli iso ja korkea torni ja jylhät näkymät. Näkyy pitkälle, voisi sanoa näin. Ja tuossa just mietittiin kuvaajan kanssa, että voisi tässä kesän aikaan, kesän, syksyn aikaan, niin kierrellä tämmöisiä erilaisia paikkoja, missä ei ole tullut käytyä. Eli vähän niinku luontokohteita, voisi ehkä sanoa. Ja
mahdollisesti niistä sitten jonkunlaista videota kuvailla tänne, niin pääsette sitten vähän niin kuin meidän mukaan käymään erilaisissa paikoissa. Ja nyt mennään vielä käymään jossakin Pekka jonkun mehässä. En muista mikä paikka oli, mutta otetaan sieltä vielä jotain videota mahdollisesti. Mutta joo, mikäli kuulostaa hyvältä luontokohteissa käynti ja sieltä videoiden tekeminen ja kuvailu, niin painakaa yläpeukkuu videolle ja saa myös kommentoida jotakin. Palataan. Joo, eli tällainen paikka. Pekka Sirviön säätiön havaintometsä. Käy vähän kahtomassa. Mitä täällä on? Onko tää niinku jonkunlainen luonnonsuojelualue tai semmonen? No. Ihan on hienon näköistä metsää, mutta tästä lähtee tällaiset polut. Havainto. Liikkuminen polulla omalla vastuulla vain jalankulkijoille. Havaintopolku 2,9 kilometriä, aarnimetsä 1,6 kilometriä. Joo. Kai tässä voisi muutaman kilometrin käppäillä, niin saapi samalla vähän askelia kerättyä. Joo. Minäpä laitan kameran pois ja lähden kävelemään tätä. Kuvataanhan, jos jotakin hienoa näkyy tuolla matkalla, niin otetaan sitten video. No niin, nyt on päiväunilta herätteen, lähdetään laittamaan saunatulille. Nyt käy ja pistin jo puuta uuniin ja nyt pannaan tuosta vähän tulta perään. Vetoa silleen ja ei kun luukku kiinni. Eiköhän se siitä syty. No niin, se alkaisi olla Pohjois-Savon viikonloppu lopuillaan ja tässä on muutamana päivänä kuvailtu mitä on tehty. Eli ihan perusjuttuja. Käyty reenillä, käyty vähän kävelemässä, tehty vähän pihahommia ja niin. No mitä
ruokajuttuja ei tullut nyt kuvailtua, että ehkä niitä vois jatkossa sitten kuvailla kanssa, koska tämmösiä herkkuperseitä ollaan ja ruokaa tulee laitettua kaikenlaista, niin ehkä siitä saisi jotakin mielenkiintoista kontsaa. Mikäli kuvaaja jaksaa näitä kuvata ja avustaa, se nyökyttelee päätä, niin ei nyt liikoja lupailla, mutta kyllähän näitä voisi ehkä tehdä jatkossa lisääkin. Ja aiheitakin olisi ja ideoita, mistä voisi kuvailla ja näin, niin on jotakin jo mielessä. Ja näistähän ei mitään kovin niin hienosti tehtyä ja hyvillä kalustoilla kuvattua ja niin kuin siloteltua on tulossa, että se on ihan varma. Että aika tällaista autenttista materiaalia, mutta ehkä itse on sen tyylinen, että tykkään itekin semmoista melkein eniten katsella YouTubesta, jos jotakin kattelen, niin ehkä se sopii sitten itselle, että semmoista voisi tehdäkin. Mutta joo, tää video varmaan oli tässä, koska nyt on sunnuntai-ilta ja tosissaan kuvaukset viikonlopulta on kuvailtu ja katsotaan milloin tehdään seuraavaa videota ja tehdäänkö ja mitä siinä sitten näytellään, niin jos joku on kattonut videon tänne asti, niin kiitän suuresti ja ottakaa kanava tilaukseen, painakaa yläpeukkua ja kommentoikaa jotakin. Ihan mitä vaan. Kiitoksia.